Huomenta kaikille ja hyvää maanantaita ja taas uutta viikkoa. Ja tässä kello on nyt 7 aamulla, mä näen kohta töihin. Niin mä usein otan aamuisin verenpaineen. Tosi äsken kävin just tupakalla, joskus pitänyt pitää joku parikymmentä minuuttia taukoa, mutta ei tässä ole kellollisesti aikaa, kun pitää lähteä duuniin. Niin katsotaan nyt, paljon se näyttää. Ei toi ihan huonokaan. Yläpaino ihan jees, 123, alapaino 77. Toi pulssi on nyt kova, kun kävin röökillä, niin kuin mä sanoin. Näihin kuviin ja maanantain tunnelmiin. Hyvää maanantaita kaikille.